Ottaa vis... Ei tossa arkku muuten alapuolella. Loot, loot, loot. Kuva, älä kuole, älä kuole, varasit tulessa. niin. Jännitystä pitää olla elämässä, tiedätkö, kuule. Ui. Tää on vaikea, kun tää osuu tohon seinään, niin se kato hidastaa tuota tahtis. Osuu seinään? Miksi sä osut seinään? No siis tota noin, jotenkin se kato, jos sä laahaat sitä seinää, kun sä hyppäät, niin se hidastaa sun tahtias. Mä kuolen ihan just, pitäisikö mun syödäkin? Joo, kato, sulla on sitä varten just kauheesti niitä kaikkia juttuja. Niinku turnipseja ja sit noita siidejä ja staaritkin on syötäviä. Mä en itse asiassa tiedä, mitä noin staarit on. Ne on syötäviä kuitenkin. Joo. Ai niin, mulla olisi tota noin tämmönen... Tämmönen sulle tarjolla täällä. Haluatko kokeilla tällaista? Potskii. Mikä potiani sulla? Mikä se oli olevina? Mä et osunut. Sulla on 8 elämää jäljellä. Joo. No ei se mene tonne ylös. Miksei se mene? Paljon siinä on väliä oikein? 4? 3? No. Hei. Joku siinä nyt mättää. Missä mä olen? Timpaa. No mitä? En muista laittaa spawn pointtia. Et tietenkään. No mikä, mitä sä sinne meni? No just. Mulla oli se super jumpi päällä, niin vähän loikkasi. Vitsi, mikä huijari puijari. Se vaan niinku vähän niinku tuli mulle. Ui, mä menin legitisti. Joo, mä en. Naiset on lupa huijata välillä. Sattuu. Yes, mä pääsin yes. Tänne alas. Onko sit hyvä mieli? No ei oo. Tänne pitäisi laittaa semmosia oikeesti, että voi vetää vivusta ja sitten sä voit tota noin saada jonkun semmosen checkpointin. Jep. Se olisi niinku reilua. No niin, mä pääsin tänne. No minä en. Mut. Hetkinen. Täällä on joku boksi. Täällä on uunmuotoinen. Persuus nyt mä jaa. Laitaas tänne spawn pointti, että sit kun mä putoon, niin sit mä en joudu aloittaa alusta. Ui! Juurikin näin niin. Joo. No kato, kun mä tulin tänne sun kanssa leikkimään vähän alemmas. Joo, ei se mitään mä et... 2-1-0, oh no. Piu! Pääsin yhtä pidemmälle taas. Noin. No, voi mahoton. Ei, en pääse tosta. Mistä sä et pääse? Mä en pääse hyppään tosta tikkaan päältä tonne niinku palikalle. Siis sehän on ihan helppo hyppy oikeesti. Eikä ole. Siis pahinhan on tää seura, tää hyppy, tää pitkä hyppy, mikä menee ylöspäin. Tää on niinku ihan kauhea. Mä kuolla kupsaada muuten ihan just kans taas. Joo, sääkin kuolla kupsaada. Mä tein itse murhaan. Meni hermo. Näin. Ai näin se toimi. Sä vaan hyppäät sitä, ei sun tarvitse mitään sihtailla. No, laskeutumisalusta on ihan hyvä. Meinaan tota noin näissä... Tikapuissa on nykyään semmoinen huono puoli, että jos sä siftaat, kun sä hyppäät, niin sä et välttämättä jää siihen. Joo, se ei tartu. Se vähän lähtee luistaa silleen siinä kohtaa. Niin, ja se on myös niissä pienissä kepeissä. Mm. Vitsi, ärsyttävää, koska aina kun mä hyppään, niin mä laitan heti siftin pohjaan. Joo, niin. Ja sitten ei niinku voikaan enää käyttää tollasia. Mä heittelen tos pahan pointtia päälle. Se on ihan hyvä. Päästään joskus eteenpäin. No niin, mä pääsin jonnekin ylös. No ei siinä. Ylös. Di-di-di-di-di-di-di-di. Täällä on joku koopan naama ja sitten... Oi, täällä on ki ja ihan miljoona coinsia. Ei, hyökkää! Voi ei! Mitä sä leikit siellä? Voi. Eiku millä mä nyt lyön nyt oikein? Vitsi mörski, et tapa mua! Jumalaude. Mut mä luulen, että me saatiin sieltä kaikki, mitä me haluttiin.
Ootsä ottanut tuon arkun, mikä tossa? En, kai. Timppaa. Onko? Mä nyt... Onko se tyhjä? Näin kun noin ylhempänä olevat arkut, ootsä ottanut kaikki? En, kai en mä nähnyt mitään. Oho. No mäkin tulin nyt. Mut siis missä se ovi oli? Alhaalla, saiks avaimen? Joo, kyllä. Mennään sinne. Vihdoin ja viimein. Ja lisää parkkauria. Kiva juttu. Eikö hetken, niin mennäänkin tuonne alas. Se on tuommoinen jutska. No. Haluatko luottaa? Mut miten tästä pääsee... Ei tästä pääsee ylös. Onko siellä joku paikka? Mistä pääsee? Siis täältä ei oo. Oliko sulla siellä jotain? Miten sä sait siellä? No, ota hetki. Moi. Siis... Sain taas sitä samaa vanhaa tavaraa. Mut siis minne me nyt ollaan oikein menossa? No... Mä oon ihan nyt niinku ulopalla. Mistä sä sanot, että ei, kun tässä on jump boosti vedä jostain. Häh? En tiedä. Ei tiedä yhtään. No, ei, nyt mä sain. Ei! Mistä mä sain sen? Päällä. No voi ei, ei, älä kuule. Pääsin. Tuna tai. Mene se! No nyt mä oon täällä. Tuu sinne. No, mene, mene. Hyppää, poika, hyppää! No hyvä, hyvä poika, mä hyvä. Mä pääsin just sinne avaamaan sen oven ja sit mä kuolin. Ei hetkinen, mistä noita boosteja oikein nyt saa? Oh, sit, siinä on se... Mut no. Niinku tän jälkeen, nyt kun mä oon tässä näin, niin... Eiku sit pitää niinku mennä kerralla tonne asti vai? Ei, niin mä pomppasin silleen toisesta sit taas eteenpäin. Okay. Joo, se pitää mennä kerralla tänne asti, okei. Okay. Ei, ei, arkku, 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 huhu. Ai se oli kyllä diski. Okei, nyt on vähän tämmönen leegomainen meininki. To win the boss, press... Oh, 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 oh. Press the button 4 times, but monsters will come out every time you press it. Do the monster waves one at a time. Ootko sä valmis? Joo. Tarraa, tarraa, tarraa. Kuppii sille. No miten sä oot näkymätön? Ei toi reilua, hei. Onhan mä sain kikkoita. Ne hyökkää kaikki mun päälle sit. Sillä just. Mä oon ihan poisonit. Tää on 2 veiviä kerrallaan. Kyllä ne agroo munkin. Missä sä oot, posse? Tuu tänne, sano meille moi! Oi, ei, ei, ei! Räjäytit mut sitten niin. No, onko nyt hyvä mieli? No, heillä sitten palaa siinä. Au. Nyt on hyvä mieli, kun kuolin minäkin. Mä ois laittanut sinne spawn pointtia. En minäkään laittaa. No hienoa. Nyt se järkevää toimintaa taas meiltä. No, mitäs muuta mieltä voi olettaa? Hei, hei, täällä on joku tyyppi. Älä nyt tapa mua, kun mulla on jo spawn pointtia täällä. Hei, vitsi, täällä tulee koko ajan lisää vaan jengi. Apua, apua. Noin. Mut tota noin, mä luulin, että mä telotin sen bossen jokulla. Se oli ainakin vähän kovemman luokan tyyppi tossa. No sieltä tulee joku vielä päälle. Joku iski persuksi. Miten me päästään tätä pois? Ootsä miettinyt niin pitkälle tätä asiaa? Olen. Ai, kato jo. Se on sait. Ne heitteli mulle tuolla. No just. No, en näe mitään. Mulla on tota noin nyt sitten vaan niinku yksi hela jäljellä. Miten mä voisin hoppaa? Kertoisiko joku mullekin? Täältä saa jump boostin, sinne pitää hypätä. Pitäis mennä takaisin sinne sitten? Aa, eikö joo, joo, joo. No joo. Mitä? Siis, sä saat jump boostin sen takia, että pääset tonne monsujen paikkaan, mistä monsut tulee. Voi ei, en mä halua sinne, kun ei mulla helaa. Ei oo mullakaan helaa. Ei auttanut mitään, vaikka karjasin pahasti. Ei auttanut, ei. Mä ajattelin, että ne pelästyy mua. Kun on Tartsan tyyli. Noniin, oliko sulla jotain sanomista, hä? Täältä on Bottle of Enchantia tulee. Aa, ne on kuolleita nyt kaikki, päästään tätä karkuun. Joo. Sitten vaan karkuun, karkuun, karkuun. Ja kauheita vauhtia karkuun. Mä oon muuten tosi paljon nyt seonnut sanoissani viime aikoina. No. It's time to get out of here.
Nyt me saatiin toi ensimmäinen leveli kuntoon. On voitto Quicksand. Oh-oh. Or, ei kuulosta yhä yhtään hyvältä. Mhm. Tästä varmaan pääsee hubiin. Joo, kyllä. Ja mistä mä tiedän, että mikä on Quicksandia ja mikä ei? Don't forget to search in the quicksand. Great goodies could be inside. Joo, mene vaan sä sinne, jos sä haluat. Minne? Sinne quicksandille. Ja mihin meidän pitäisi tästä nyt lähteä? Onko sun mitään ideoita? Oh no no no! Quicksandi! Quicksandi! Sinne. No! Oh, oh, oh. Okei, eli toi on juurikin näin. Mut osin tänne sitten uudestaan vielä. Voit tää mitään. Näyttää ihan samalta kuin vitsi nuormi, vaikka tää on laavaa. Mm. Onpas ärsyttävä. Ai sinne, mitä sinne päät? Hyppäsi! Älä nyt viitti. Noin pitkälle. Joo. Eihän se nyt sinne mene. Oliko sulla joku superboost taas käynyt? Ei. Unha. Noin, mahtavaa, mahtavaa. It's a desert. Kaikkea samaa. Hei, mä alan oppiin parkkouraamisen. Hyvä, hyvä, hyvä. Meillä onkin kuule monta stagea vielä edes. Täällä on jotain squashia, kato itse. Parkku, nimpa. Niin, mitä? Kato. Aa, squash. Mitä me tällä tehdään? Niin. Oho, täällä oli... No. Jos kato, näyttää ihan samalta. Olipahan tänne. Et toi on noin tosi paha, kun se näyttää samalla. Jep. Minnekään tästä pitäis mennä? Tuonne ylös varmaan. Pystytkö sä hyppää tuonne ylös? Tuonne ylös. Niin. Täältä. Ei kyllä pysty noin ylös. Mulla on kaksi blokkia korkeamman. Täällä olisi tommonen turvakaide. Tuolla takana. Sekin on aika pitkällä. No siihen saattais just osua. Tonne meinaan ei osu. Kun ei täällä oikein muutakaan näytä missään olevan. Mut toikin on kyllä tosi pitkällä. Juu, yrittänyt ei laittaa. Ja sinne sit kuolla kupsaa. Mitä? No, älä nyt viitti. Siis, sä teet musta ihan nolon. Itse halusit pelata. No mä en pääse tollasia, mut sit... No mä en tiedä millä. Siis mulla on tänään taas joku peränä tuuripäivä. No niin. Kaikki vaikeet menee niinku ihan helposti tolleen, mutta onko siellä mitäänkin mielenkiintoista? No tänne päin pitää mennä, että voitais nyt päästä sieltä. Huhhuhhuhhuh. No ei tää mikään vaikea ollut. Hyppäsin sitten nuoraan. No moi. Noin. Nyt pompin vaikka. Span, span, span. Täältä pääsee hei ylös. Joo, mut kun... Tää on kaktus jumpi. Eikö ei tarvitsekaan olla kaktus jumpi. Joo, mutta täällä päin on kans jotain, niin mä menen tänne. Täällä on noin paikka, minne me halutaan mennä. No niin, mutta tänne... The temple! On paikka kans. Menkää. No, mutta meidän pitäis mennä jompaan kumpaan ensin. Oota. No, tuuks mä sinne? Tuule tänne. Minä voi... sulla sinne ihan kohta. Ei voi pomppua tänne päin. Oi ei. Ei! Mitä hittoa? Sä et varoittanut yhtään. Mä hyppäsin siihen itsekin äsken. No siis mistä ton näkee, että mistä se niinku... No pikkusena alempana. Voi vitsi, mitä meininkiä. Miten sä edes pääset noin pitkälle tosta? No mä kuolekupsahdin taas. Nyt ollaan tosi tasoissa ja mä en pääse sinne ollenkaan. Ei tänne tarvit tulla täällä. Ei, ei, ei taas! No älä tule tänne enää. Ei todellakaan tuu sinne enää. Nyt on kuolen taas. Nyt me ollaan tasoissa. Helppoja hyppää. Tää on nolopäivä. Häviät vielä mulle. 29. Sä oot aina ollut meidän perheen kuolija. Niin, mä oon aina ollut se, ketä niinku kuolee kaikkeen. Ei, ei enää. Mä oon kato salaa harjoitellut nyt. No joo, totta, totta. Täällä on temppeli. Temppeli, temppeli. Paljon kultakolikoita. Paljon sulla muuten on kultakolikoita? Stäkkiä plus 11. En nyt jaksa niin nopeasti laskea päässä sitä, että paljon niitä oikeasti niinku... Joo, mulla on 2 stäkkiä ja 1. Okei. Okay.